Ja jatketaan ehkäisevän toiminnan parissa. Ja Saija Karikanta UKK-instituutilta, erikoistutkija ja projektipäällikkö, tulee kertomaan meille kokemuksista ja työkaluista ikääntyneiden kaatumisten ehkäisyssä. No niin. Kiitos. Ja tosiaan kuulittekin, kuka olen, mistä tulen. Ja kaatumisten ehkäisy iäkkäillä äärimmäisen tärkeä asia. Täällä on vilahellut jo noita työkaluja. Ikinä opas, ikinä toimintamalli on sote-toimijoiden erittäin hyvä toimintamalli. Mutta sen lisäksi me ollaan UKK-instituutissa kehitetty kaatumisseulamallia, mikä ottaa siihen tavallaan primääripreventioon ihan ensimmäisen ennaltaehkäisyyn mukaan myös muut iäkkäiden parissa toimijat. Liikuntatoimijat, järjestöt, seurakunnat, kansalaisopistot, ketkä vaan tapaa niitä ikäihmisiä. Ansa pohjustui tässä tosi hyvin, minkä takia se ihan ensimmäinenkin vamma kannattaa ehkäistä ja sitten se ensimmäinen kaatuminen. Teille on jaettu sinne se kaatumisvaaran itsearviointilomake. Tämä on meidän kaatumisseulahankkeessa kehitetty nimenomaan itsearvioinnin väline, mitä voi hyvin laajasti käyttää kaikki. Ei tarvitse olla sote-ammattilainen, ei tarvitse tietää kaatumisten ehkäisystä valtavasti, kun voi tätä hyödyntää omassa toiminnassaan. Oletteko ehtineet tutustua siihen yhtään? Tuliko pisteitä? Joo. Eli tähän perustuu siihen tämä meidän itsearviointilomake, että siinä on otettu ne keskeisimmät kaatumisen vaaratekijät nimenomaan ikäihmisten näkökulmasta ajatellen. Ja sitten kun siinä saa tietyn määrän pisteitä, niin saa arvion siitä, että miltä näyttää näiden muutaman tällaisen kysymyksen perusteella, että onko se kaatumisvaara. Se voi olla, että se ei ole kohdannut ollenkaan. Tilanne on loistava. Jatka samaan malliin. Silloin sä olet jo liikkuja, sä liikut säännöllisesti, sulla ei ole toimintakyvyn ongelmia, sulla on sairaudet hallinnassa, sulla ei ole sellaisia kaatumisia ehkäiseviä lisääviä sairauksia, sun tasapaino on hyvä, eikä sulla niitä kaatumisia ole ollut. Ja sitten sä oot alle 75-vuotias. Jos sä oot yli 75-vuotiaana, sä oot vähintään sen yhden pisteen, mutta yksi piste yli 75-vuotiaalla tästä testistä on todella hyvä tilanne. No se, missä pitää reagoida, on tietenkin sitten, kun niitä pisteitä rupeaa tulemaan. Ja meillä tuo katkaisupiste on tuossa 6 pistettä. Eli silloin se tarkoittaa, että nyt niitä on kyllä tullut niitä pisteitä useammasta kysymyksestä. Ja mitä enemmän siellä kaatumisen taustalla on niitä vaaratekijöitä, niin sitä todennäköisempää tietenkin on, että kaatuu. Eli nyt tärkeää tämä ihminen ohjata sinne soteen ja ammattilaisen puheelle, jolloin heillä on siellä työkalut tehdä esimerkiksi laajaa kaatumisvaara-arviointia. Ja sitten jos pisteitä on yli 9, niin sitten ehdottomasti. Eli 6 pistettä on se tärkeä muistaa. Tutustukaa, tätä voi käyttää hyvin monenlaisissa tilanteessa, niin kuin huomaatte, tänne ei tule nimitietoja, mitään henkilötietoja, tätä voi käyttää vaikka massatapahtumissa. Tästä on olemassa myös versio 2, mikä on sote-ammattilaisille tehty heidän pyynnöstään, missä sitten on nämä henkilötiedot ja muut, ja katsokaa, kumpi toimii teidän tarkoitukseen paremmin. Tämän lisäksi kaatumisseula.fi-sivustolta löytyy meidän muu materiaali, mikä on tehty tämän kaatumisvaaran arvioinnin tueksi. Eli mitä tietoa sä voit jakaa sitten tästä kaatumisten ehkäisystä? Sieltä löytyy ensinnäkin aktivoiva tarkistuslista. Ikäihminen itse katsoo, että mitä vaaratekijöitä hänellä on, ja miettii, että miten niitä voisi vaikuttaa ja vähentää. Sitten meillä on liikuntaohje. Mehän tiedetään, että jos on yksi ainoa keino, millä me pystytään vaikuttamaan, niin se tehokkain on niistä se liikuntaharjoittelu. Siitä hyötyy kaikki. Ja osa sitten silloin, kun on paljon kaatumisen vaaratekijöitä, niin tarvitsee sitten muitakin toimenpiteitä. Mutta liikuntaharjoittelusta hyötyy kaikki. Siihen tämmöinen motivoiva tavallaan esite siitä, että minkä takia kannattaisi aloittaa. Ja muutama vinkki, miten voi aloittaa. Ja sitten vielä tuommoinen kooste 10 keinoa kaatumisten ehkäisyyn, jossa on huomioitu juurikin nämä asiat, mitä Ansa äsken kävi läpi. Eli ottakaa rohkeasti käyttöön. Ja sitten jos te rupesitte miettimään, että mitenhän se meidän alueella se kaatumisten ehkäisy oikein niin kuin makaa tällä hetkellä, niin meilläpä on hanke tällä hetkellä menossa, joka nimenomaan tarjoaa teille välineitä tähän alueelliseen kehittämistyöhön. Siellä hyödynnetään ikinämallia, siellä hyödynnetään kaatumisseulamateriaalia. Lisäksi kannattaa liittyä meidän kaatumisten ehkäisyn valtakunnalliseen verkostoon. Se löytyy myös tuolta kaatumisseula.fi-sivustolta. Ja sitten jos tuntuu, että en tiedä tästä aiheesta kovinkaan paljon, niin tällä hetkellä tuotamme verkkokoulutusta, myöskin maksutonta. Tällä hetkellä tämä A-osio on meillä julkaistu,
B on tulossa todennäköisesti ensi viikolla ja sitten tässä vuoden aikana nämä loput. Noin 15-20 minuutin videoita, millä saa nämä perusasiat haltuun. Kiitoksia. Kiitos paljon, Saija. Ja last but not least, sitten Suomen Punaisen Ristin terveyden edistämisen ryhmästä Saara Aakko kertoo meille koti- ja vapaa-ajan tapaturmien ehkäisyhankkeesta. Joo, kiitoksia. Muutama sana teille vielä ennen kuin pääsette lähtemään turvallisesti kotimatkalle. Tosiaan Saara Aakko ja Punaiselta Ristiltä. Ja mä sanon teille muutaman sanan kerron ensin tästä tapaturmien ehkäisyverkostosta. Tosiaan aikaisemmin myös käytetty nimeä kotitapaturmien ehkäisyhanke. Tai sitten on ollut tämmöinen kissakampanja nimellä. Mutta tällä hetkellä se on niinku pysyvää toimintaa, niin me päätettiin käyttää ihan tämmöistä nimeä kuin tapaturmien ehkäisyverkosto. Koska verkosto tosiaan koostuu järjestöistä ja viranomaisista ja työtä tapaturmien ehkäisyksi on tehty jo yli 25 vuoden ajan. Niin sitten siellä kotona, vapaa-ajalla kuin liikenne- ja työpaikoilla. Eli siellä yhdistyy kaikkia toimijoita näiltä aloilta. Ja työn tavoitteena on tosiaan vähentää kotona ja vapaa-ajalla sattuvia tapaturmia ja jakamalla sitä tietoa erilaisin viestinnän keinoin. Ja niitä muun muassa on sitten kampanjakeinot. Mainitsen niistä ajankohtaisista kampanjoista muutamalla sanalla. Sekä sitten meillä on nämä kotitapaturma.fi-verkkosivut, josta löytyy tietoa. Sitten on koulutusta ja materiaalia, joita jaetaan. Ja tieto välittyy usein ammattilaisten ja sitten vapaaehtoisten kautta. No siinä niin kuin Pirjo puhui aluksi tästä tapaturmien ehkäisyn tavoiteohjelmasta, joka nyt on sinne ensi vuoden loppuun, niin sitä me tosiaan tässä verkoston työn avulla pyrimme myös jalkauttamaan sieltä tiettyjä toimenpiteitä. Ja sitten niin kuin THL, tapaturmatilastot on aina semmoisia, mitä tietysti katselemme myös, että mitä nostetaan esille niin koulutuksissa kuin muissa. Eli siellä taustalla toimii. No tapaturmapäivä on, mä uskon, että se on teille useimmille varmasti tuttu ja muutenkin valtakunnallisesti tunnetuin näistä meidän kampanjoista, niin sitähän vietetään jokaisena perjantaina, kun se sattuu olemaan tämä 13. päivä. On se sitten kerran tai kaksi vuodessa. Ja tosiaan ensi kuussa, joulukuussa vielä vietämme tätä päivää. Ja kohderyhmänä meillä on tänä vuonna ja viime vuoden tapaan ollut työikäiset miehet, joilla tapaturma-alttius on selkeästi sitten suurempaa. Ja sitten tässä varsinkin joulukuisessa kampanjassa sitten kiire, että siellä aina nousee teemana sitten vähän vuoden aikojen mukaan, mutta nyt nouseekin joulukiireet ja kiireiset työikäiset miehet ja siihen liittyvät tapaturmat. Toinen on semmoinen, mistä mainitsen, joulukuussa starttaava Pysy pystyssä -kampanja. Eli tämä sitten taas edistää talvialan kulun turvallisuutta. Ja tammikuussa sitten varsinainen kampanja-aika on sen muutaman viikon ajan. Mutta näitä ihan sen takia, että seuratkaa verkkosivuja. Siellä on tietoa tai ajatuksia, miten voisi olla kampanjassa mukana kunnat. Vapaaehtoiset ihan itse sitten voi tietysti viestitellä ja olla somessa aktiivinen tai muuten työpaikalla. Että tapoja on paljon erilaisia ja toivotaan, että sillä tavalla saadaan asiaa ja tietoa vietyä. Tämä oli itse asiassa, mikä pyydettiinkin, niin sanon teille muutaman sanan vielä tämmöisistä apuvälineistä sinne arkeen ja työpaikoille. Varsinkin sitten sosiaali- ja terveystoimeen, niin meillä on näitä turvallisuuden tarkistuslistoja. Ja vaikka se koti on meille kaikille, useimmille ainakin se turvallisin paikka, niin varmasti tunteen, ainakin turvallisuuden tunteen ja muun vuoksi, niin, mutta siellä juuri näitä tapaturmia sattuu valitettavasti todella paljon. Niin kuin sivuttiin tässä, niin semmoinen 80-90% on niitä koti- ja vapaa-ajan tapaturmia. Ja niitä varten on yksi keino tarkastella näitä tarkastuslistoja, käyttää hyväksi havaitsemaan siellä niitä tapaturmariskejä kotona ja myöskin sitten keinoja,
miten näitä riskejä voisi poistaa tai ainakin vähentää. Ja niitä on laadittu siis alle 1-vuotiaille, 1-3-vuotiaille, 4-6-vuotiaille ja nyt on sitten iäkkään tarkistuslista tehty myös erillisenä. No mistä näitä sitten löytyy, niin niitä löytyy meidän kotitapaturma.fi-verkkosivuilta ja niitä on nyt käännetty vähän enemmän eri kielisiksi myöskin tänä vuonna, plus että ne on päivitetty, niin sieltä löytyy sitten tuossa seuraavia kieliä, suomi, ruotsi, englanti, somali, arabia on sitten lapsilla ja iäkkäillä sitten suomi, ruotsin ja englannin lisäksi löytyy venäjä. Mutta sitten aina katsellaan ja myöskin kyselemme materiaalien tilaajilta ja missä materiaaleita hyödynnetään eniten, niin toiveita, että mitkä olisi niitä kieliä, joita siellä arjessa ja varsinkin nyt neuvolatyössä lasten kohdalla tarvitaan. Mutta sitten tosiaan kannattaa muistaa se, että tuolta meidän Punaisen Ristin verkkokaupasta, niin näitä voi tilata ilmaiseksi suoraan sinne työpaikalle. Eli punaisenristinkauppa.fi. Sitten mä toivotankin teille turvallista kotimatkaa ja otamme pienen kurkkauksen sinne iäkkään tarkistuslistaan. Kun tämä sopii jotenkin niin hyvin tähän talviseen ilmaankin, mikä tuli ulos, niin siinä esimerkiksi muutama tsekkauskohta, kun lähdemme tästä ovesta pihalle, niin varsinkin kun se hämäräkin saattaa jo tulla ennen kuin on siellä kotona, niin muutama huomio asioihin. Sitä voitaan. Kiitos.